Moi! Mä oon Iida ja mulla on päällä Devoldin Eika, naisten merinovillainen teepaita. Mä oon itse 167 senttiä pitkä ja 66-kiloinen ja mulla on M-koko päällä. Syitä, miksi merinovilla on hyvä valinta. Se on miellyttävän tuntuinen päällä, ei hiosta, ei kutia ja kuivuu nopeasti. Lisäksi merinovillaa ei tarvitse pestä niin useasti kuin tavallista keinokuituista paitaa, koska se on luonnollista antibakteerista materiaalia. Tässäpä hyvä teepaita monenlaiseen harrastamiseen.